Moro, me tehdään mun siskolle kanava tähän. Tää Amy. Amy nimeltään tän kanavan nimi. Mä oon Xton2. Muistatte mun tänärivideoista, jos ootte kattonut mun kanavaa. Kattokaa tän jälkeen, jos ette oo kattonut. Ja näin sitten me ajetaan, mun sisko ajaa täällä 2 ajoa Mario Kartissa. Ja pistetään kunnolla OK rullettamaan. Mä en aio selostaa täällä nyt, joten nyt tulee hiljaisuus. Nythän tulee tähtiä konsana. Tällä hetkellä number 5. 6. Nyt tulee tosi paljon sähköpilviä. Monen mälli siinä. Riittääkö 3 parhaan joukkoon vauhti? Ja 6. Ensimmäinen ajo on pelattu. Ja joukkue punainen on häviöllä. Ja viimeinen ajo sirähtää käyntiin ihan hetken kuluttua. Se on Peach Beach. En mä osaa sanoa sitä, mutta kuitenkin.
ja vahingossa pulahtaa veteen. Ja kyllä siskollakin vähän alkaa jos nauraa suu. Ja hän on 7. tippumisen jäljiltä. Ja nyt hän sai tähden. Ja siinä on pienoinen oikkari teille. Ja taas tippuu veteen. Samaan kohtaankin vielä. Ja sitten tulee Salama ja hän on 9. Ei ole enää kuin 6. Okei, nyt hän on 6 taas. Okei, nyt hän on taitaa olla 5. Juu. 4. Viimeinen kierros. Ja tätä peliä jäljellä enää todella vähän. Joten nyt pitää skarpata. Nyt ei saa tippua veteen. Muuten on liian huonossa vireessä. Ja niin ei tapahdu. Hän on 2. No hän on Amy. Amy. Jos sinne tulee vielä ohi, niin tulee ainakin pommitusta. No ei tule. Ja näin Toad voittaa viimeisen ajon. Ja katsotaan loppujen lopuksi tätä juttua. Ja sen siniset voittavat. Punaiset eivät pysty tekemään oikein mitään. Ja jäävät ulos. Red Team lose. Ja tämän pelin sponsoroi Samsung. Kiitos, moro teille nyt vaan ja kiitos kaikille katsojille.